Tässä on Pikku Kakkosen uutiset. Osa 4. Intiaani paskaseppo. Joo, siinä on aseita. Musta mies, pysypä maassa. Turpaas perkele. Otetaan tästä palokirves. Ei, kun itse asiassa mä meinasin Pilkota vaihtaa sitä. puita, perkele. Joo, ensiksi pitää viedä pää poikki. Pilkota niitä perkeleen puita. Okei. No niin. Tässä näette kamerakuvaa. Aika hienon näköistä. Hän ei antanut rahaa. Se on niin vitun luus. Eeskoneen nällipää. Ups. Pikku Kakkosen posti. 0-100. Voit lähettää postia Dead Islandin pelaajille, jotka ovat paska, vittu, homo ja runkkari. Terveisin paska, homo, vittu ja runkkari. Tältä päivältä. Ja Hei hei! paskat.